Hei lapset! Tänään minä, Suomen paras Mario Maker-pelaaja, haluan näyttää teille, miten Mario Makeria kuuluu pelata. Tässä on taso, missä lukee titlessä hard run. Ja täällä on 11% clear rate, mistä 634 000 yritystä. Ja sitten 11% on päässyt läpi. Joten mä näytän, miten tää taso pelataan, koska mä oon Suomen paras Mario Maker-pelaaja ja mä pääsen tää helposti läpi. Ja joo, easy game. Joten tässä, helppo alku. Aivan selvästi pitää juosta täällä. Hyppiä, siitä niin, parit pomput. Mä en ymmärrä, miksi 11% vaan päästä. Toi oli virhe, mulla lagas. Mulla netti itseasiassa lagas tässä just tällä hetkellä. Tärkeä osa tätä on, että linnut saa psykoosit about tässä kohtaa. Mä väsyttää ihan. Sen takia mä kuolin. Okei, no niin, nyt uusi yritys. Nyt mä näytän tosiaan, miten tää Mario Maker taso vedetään tästä läpi. Vähän on väsymystä tosiaan ja noi linnut tossa huutaa ja joo. Ja näin me ollaan päästy. Ei ollakaan päästy vielä läpi, mutta tässä on huono vetää kommentaaria. Tietysti mun on tosi helppo keskittyä tähän, niin mä pystyn helposti puhumaan yhtä aikaa ja se ei ole ollenkaan haastavaa. Tälleen helposti ekalla yrityksellä päästiin vaikea taso läpi ja en ymmärrä, miksi ihmiset ei pääse tätä läpi. Te olette kaikki huonoja pelaamaan. Crazy jumps paljon tässä. Tässä on 7% clear rate, tämä pitäisi olla vielä vaikeampi kuin se edellinen. Ja nyt mä näytän teille tutoriaalin, miten tää pelataan tästä helposti läpitte. Crazy jumps 5. Jonkun 0,7 on tehnyt, ei voi olla vaikee. Aha, nää on näitä tasoja. No tämmöset tasot on 5/5, mä tykkään tämmöisistä tasoista. Aha, mä missasin sen, mutta ei se haittaa. Toi oli siis speedrun taktiikka, eikä virhe. Siitä niin otetaan tää flagpole. Jatketaan täällä. Aika helppo taso. En ymmärrä, miten vaan 7% on päästy tästä läpi. Meitsi vetää tän siis ekalla yrityksellä tästä läpi. Helposti. Siis epäironisesti tässä on 600... Mitä siellä oli, joku 600 000 yritystä tässäkin? Ja vaan 7% on päässy läpi. Miten? Tää on ihan helppo taso. Helppo. Paljon checkpointteja vielä, ei tarvi edes alusta vettää. Ei ollut siis haastavaa, sen on huivaan läpällä. Näin. Ja helposti ykkösyrityksellä 7% taso läpi. Kaikki, jotka ei päässyt tätä ekalla yrityksellä, on huonoja. Ei oikeesti, mä oon vaan paras Mario Maker-pelaaja. Ja mä haluan lisää tän tyyppisiä tasoja, missä on noita pyöriviä juttuja. Noniin, joku muu. Hard Winter. Noniin, 5%. Tässä on 5% clear rate, eli sen pitäisi olla vielä vaikeampi kuin edelliset kaksi. Mutta tietysti teidän aito Jusunne vetää tän äärimmäisen helposti läpi. Jes, tääkin on tämmönen taso, missä on näitä juttuja, mutta mulla linnut häiritsi mun keskittymistä, niin sen takia kuolin. Mä en yhtään tykkää noista springeistä, mutta tää näyttäis olevan kans tämmönen toinen aika helppo taso, vaikka onkin 5% clear rate, että ainoastaan ne, missä on 1% clear rate, niin ne alkaa olemaan haastavia. Mulla toi itse asiassa vasen käsi kramppas, niin sen takia kuoltiin tossa, et ei ollut mun vika. Joo, helppo. Kuten mä sanoin, mä oon Suomen paras Mario Maker-pelaaja. Mistä mä tiedän sen? Mä oon pelannut Mario Makeria 15 minuuttia, ja musta tuntuu, että mä oon parempi kuin muut. Luugi voi tulla haastaa. Sen pitäisi vieläkin tulla haastaa, mutta Mario Kartissa, mutta se ei oo uskaltanut. Sen housuissa vapisee. Mä olen myös Suomen paras Mario Kart-pelaaja. Hauska fakta. Vaikka Paulin pelivideot voittikin mut silloin kerran, niin kukaan muu ei ole voittanut mua ikinä Mario Kartissa. Tää on muuten fakta. Ainoastaan Paulin pelivideot on voittanut mut 1v1 Mario Kartissa. Tosi helppo. On tosi helppo. Ei siis pitäisi tulla mitään isompia ongelmia tässä. Näin. Ja sitten siitä niin. Näin. Noi. Helppo. Toi oli aika lähellä. Melkein kuoltiin, mutta ei tietysti kuoltu, koska meitsi on liian hyvä pelaa. Näin, helposti läpi. Olisiko checkpointtia? Jes, kiitos. Tää on hyvä taso, tässä on checkpointteja. Mutta aika helppo, niin en niitä checkpointteja tosiaan tarvitse mihinkään. On sen verran helppo taso. Ja helposti läpi. Kuka meillä on päässä? Meillä on Yrjöneiti päässä. Sano moi, Yrjö. Ja nyt saat hiljaa, kun sua pyydetään puhumaan, mutta tuut vain terrorisoimaan mun videota. Tosi helppo oli. Yksinkertainen. Ei ollut tosiaan vaikeeta. Tässä on 9% clear rate, eli tää on äärimmäisen helppo. Todennäköisesti vedän ykkösellä. Ja se on tosiaan aurinko häikäs silmää pahasti.
Niin sen takia kuoltiin tossa. Noi. Toi on aika spesifikki hyppy, pitää hyppää keskelle noiden väliin. Se pitää muistaa sit, kun me lähdetään tätä tästä vetään. Hipedi hobedi. Women are. Mut tämmöset tasot on mun lemppareet, missä noit sahoja hypitään ilmastomaisilla tippuvilla platformilla. Mä en tiedä miksi, mut se kutittaa mun autismia. Ei ollas tosiaan tarvittu tätä checkpointtia, mut mä nyt otan sen joka tapauksessa, jos vaikka ohjaimet loppuu akku kesken videon tai jotain semmoista. Mut äärimmäisen yksinkertaisesti päästään tästä läpi tätä. Noin. Ei, mä sanoin, ei mitään ongelmia. 1% clear rate. Onks tää niitä tasoja, missä mä oon jumissa tunnin? Saattaa olla. Mun pitäis osua noihin on-switcheihin, asia selvä. Ja sit hyppää kai siitä eteenpäin. Ai. Ja siitä niin... Nyt oli ekaa kertaa oma vika. Oho. Okei, mä näen miksi tässä on vaan 1% clear rate, mut me vedetään se läpi, vaikka se on viimeinen asia, minkä mä teen. Ja tällä tavalla saadaan Alisa, sä hyppäät nopeasti silleen, että joo, pelaan pari Mario Maker-tasoa sillä välin, kun odotan, että Alisa meikkaa. Ja sit Alisa joutuu ottaan sua, koska sä oot siinä vielä se tunnin päästä yrittämässä ratkaista sitä tasoa. Ja checkpointti helposti. Easy. Välillä tää vaati vähän trial and error, mut... Kyllä me vedetään se läpi. Okei, nyt me hypättiin väärälle puolelle sitä Koopa hitboxia, mikä aivan bersiistä. Juh, mä unohdin pelaa. Sori, mä hämmennyin hökäleestä niin paljon. Näin. Huh, ei, mä jään siihen ilmaan kiinni. Oikealle puolelle. Miksi siinä on tommonen? Ota se pois! Tää video ei tuu saamaan näyttökertoja. Mulla on semmonen fiilis, että ketään Suomessa ei kiinnosta Mario Maker 2. Paitsi niitä 3 autistia, mitkä löydät top-kommenteista. 3 top-kommenttia on mun autistisimmat katsojat, joita oikeesti kiinnostaa Mario Maker. Mä hyppäsin väärään puolelle Koopa hitboxia. Tää on niin ärsyttävää. Ja tosta olisi pitänyt jatkaa heti. Mun pitää hyppää oikealle puolelle se hitboxia, mut samaan aikaan pitää se momentumi ja väärälle puolelle se hitboxia. Mulla on aika pissähätä. Mut mä teen niin kuin mä teen aina, kun mä pelaan Mario Makeria. Mä en oo menossa kuselleen, niin kun tää taas on läpi. Miksi mä teen niin? Empty. Random. Juh. Ah. Papa bui. Se on hassu ääni. Kai täällä oli short and sweet tagi, koska jos se ei ollut, niin mua harmittaa. Mä en oo menossa kuselleen, niin kun tää taas on läpi. No, en tiedä näkyykö noin mustat viivat mun rekordauksessa. Helppoo kun heinän teko. Mistä se sanonta tulee, en tiedä, en oo ikinä tehnyt heinää. Onko se helppoa? Onko heinän teko helppoa? Mun mielestä kuulostaa aika vaikealta, että pitäis silleen niinku tiettäkö heinää. Mä en oo oikeesti vielä mee sitä, että mä saan näyttökertoa. Syy. Läppä. Ei! Tuo oli niin helppo hyppy, ettei mitään rajaa. Okei. Okay. Fit! Se oli niin lähellä. Mulla tulee aina vaikeuksia näiden pop-blokkien heittämiseen, kun silloin pitää päästä niinku juoksusta irti, mut sit heti laittaa se takas. Ja se on niin ajoitus-based, että mun aivoilla on vaikeuksia toimia sen kanssa. Me ollaan käyty suihkussa. Me ollaan ladattu kameran akku. Tässä on... Mun pitäisi ostaa lisäakkuja tähän, mutta mä en oo vielä kerennyt, koska ne maksaa 60 euroa kappale. Mutta me pelataan tää Koopalin Acrobatics läpi, vaikka se olisi viimeinen asia, minkä mä teen. Me ollaan nyt täällä taas, ja nyt me pelataan se läpi, ja mä joudun varmaan aloittamaan taas alusta, mutta se ei haittaa, koska mä oon Suomen paras Mario Makerin pelaaja. Eli homma on helppoa. Äärimmäisen helppoa, tässä ei ole mitään ongelmaa, ja kaikki onnistuu niin kuin kuuluisi. Äänet on pakollisia sille, että mä toimin. Onkohan tästä mennyt... Onks mulla mennyt Pro-controllerista akku? Baba boy. Miksi se on ladannut sillä välin, kun mä kävin ulkona ja suihkussa? Voiko olla mahdollista? Ja mä asuin sen väärällä puolella. Okei, eli heti kun ollaan päästy Koopan päältä, meidän pitääkään heittää tuo popi. Mä en oo ihan varma. Mä en tiedä, tappaako se ton Koopan kanssa. Kai se tappaa sen, jos mä vaan heitän sen pois. Mun pitäis käydä parturissa, mut Alisa on sitä mieltä, että et saa käydä parturista ja Alisa. Ei. Joo. Melkein.
Toi on niin paha, kun mun pitää hyppää sen niinku vasemmalle puolelle, sit heti siitä pitäis päästä tosi oikeelle. Päästiks me se läpi? Ei päästy. Me ei osuttu mihin meidän kuuluu. Tää ei näytä ainakaan vielä ihan järkyttävän pahalta. Mulla on vaan aina ongelmia noiden pow-blokkien kanssa. Ei ja väärä suunta. Siellä on Toto. Ja näin pitkälle me ei oltu vielä päästy. No, se ei kestänyt kauhean kauan. Joo. Ei. Ah, se tulee siihen. Ok. Ok. Hökkäle. Hei, öksy. Ja tossa meidän pitää oppia toi ajoitus, koska toi on tosi tiukka hyppy. Hökäle. Älä hykälöi. Älä hykälöi. Älä hykälöi. Mene muualle. Tässä ei ole enää mitään kontenttia, mä vaan haluun pelata läpi. Nää on niitä hyviä Mario Maker-tasoja. Tämmösiä pitäisi olla lisää, jotka on oikeasti haastavia. Ei mitään tommosia, missä lukee hard, mutta sitten sen pääsee toisella yrityksellä läpi. Ei! Noi! Tuleeko sitten voitto? Mitä? Se oli siinä, ja tää video oli siinä. Easy, helppo, ja tän takia mä olen Suomen paras Mario Maker 2 pelaaja, ja jos ootte eri mieltä, ootte tyhmiä.